Hyvää iltapäivää kaikille. Minä olen Oskari Salmi ja juonan tämän iltapäivän. Tervetuloa Palomakoulutuksen avaustilaisuuteen ja myöskin ensi iltaan. Ja mietin tässä, että kysymys on ihmisten välistä vuorovaikutuksesta ja toiminnasta, niin aloitetaan tämä tilaisuus sillä tavoin, että nouskaa ylös ja tervehtikää vierustoverianne sen kulttuurin tyypillisellä tavalla, josta olette kotoisin tai tunnette siihen kuuluvanne. Se saa olla savolainen tervehdys tai somalilainen tervehdys tai mikä itselleen tuntuu oikealta. Ja voitte tervehtiä toistakin henkilöä, jos haluatte vielä. Kiitos. Kiitos. Tässä huomaa sen, mikä ihmisten välillä on tärkeää. Eli heti kun tervehditään itselle tyypillisellä tavalla, niin syntyy iloa. Ja nyt aloitamme tilaisuuden. Ensimmäisenä meille lausuu tervetulosanat pääjohtaja THL:stä Markku Tervahauta. Ole hyvä, Markku. No niin, hyvää iltapäivää kaikki tässä viikonlopun alla. Ilo tulla mukaan tähän tilaisuuteen, jossa on erinomaisen ajankohtainen ja tärkeä aihe. Kysymyksessähän on siis pakolaistaustaisten tai vastaavista olosuhteista Suomeen ja suomalaisiksi saapuneiden ihmisten mielenterveydestä, sen edistämisestä, häiriöiden tunnistamisesta ja myöskin sitten hoidoista. Ja ylipäätään kun siihen mieleen liittyvien asioiden hoitumisesta täällä niille ihmisille uudenlaisessa ympäristössä. Toisaalta tämä ilmiö on meillä Suomessa nimenomaan siis maahanmuuttajuus ja pakolaisuuden tämmöinen niin kuin uudempi aalto, niin se on aika uusi ilmiö. Äsken pyydettiin tervehtimään kulttuurillinen tyypillisellä tavalla, niin tässä joku jo sanoi, että mikähän on niin kuin savolaisten ja oululaisten ja lappalaisten tapa. Mutta että sitten kun me mietitään, että miltä ihan muualta päin maailmaa tulleista ihmisistä tuntuu tänne meidän tervehtimiskäytäntöihin tuleminen ja niiden ihmisten taustat on hyvin monenlaisia. Siellä voi olla erittäin rankkoja kohtaloita pakolaisleireillä, ties minkälaisia kidutukseen, raakuuksiin liittyviä asioita tai vaikkapa terveysongelmien hoitamatta jäämistä, vammaisuutta, ei ole ollut kuntoutusta edelleen. Ja siinä mielessä on tietysti hienoa, että meillä on ollut mahdollisuus THL:nä myöskin tässä itse olla nyt tämän kohderyhmän hyvinvointia ja terveyttä edistämässä ja samalla oppimassa itse uutta. Ja mä sain tähän Paloma-kokonaisuuteen itse myöskin briefiä vähän tässä, että oli ilo perehtyä hieman siihen, että mistä tässä on kysymys. Ja erittäin iloinen ja vakuuttunut tulin siitä monialaisesta yhteistyöstä, joka tähän myöskin liittyy, jolla kokoonpanolla tämä on saatu aikaiseksi tämä tuotos, jonka ensi illassa me nyt tässä, tai ensi iltapäivässä ollaan. Ja sitten myöskin se, että kenelle tämä on kohdistettu, tämä tässä tullut tulos ja tuotos, niin sillä on hyvin monialaista ja monipuolista käyttöä. Tietenkin tarvitaan tässä suomalaisessa mediailmapiirissä sitten ponnisteluja toki senkin eteen, että tämä tulee näkyväksi, että nämä löydetään nämä materiaalit, aineistot ja tämä hyvä kokonaisuus, joka tänne on luotu. Ja meille, jossa on kuitenkin järjestynyt ja tuommoinen
ehkä toiminnallisesti hieman rutinoitunutkin julkinen hallinto, niin on erittäin tärkeää, että me on kyetty osoittamaan kykyjä ja haluja ottaa myöskin tämmöisten uudenlaisten ilmiöiden kokonaisuus haltuun nykyaikaisilla menetelmillä. Ja samalla me sitten opitaan tämän kohderyhmän ihmisten terveydentilasta, hyvinvoinnin tilasta ja niistä parhaista keinoista ja käytänteistä, joita heidän kanssa on hyvä toteuttaa sitten arjen ilmiöissä ja palvelutuotannossa. Siihen liittyy kulttuurisia, kielellisiä erityispiirteitä ja se voi tuntua ammattilaisistakin joskus vähän korkeakynnyksiseltä ottaa puheeksi asioita, joissa ei ole edes yhteistä kieltä. Ja sitten jos ne on muutenkin vähän semmoisia sen tyyppisiä, jotka meidän kulttuurin mielestä esimerkiksi on vaikeita puhua, niin kyllä siinä paljon tarvitaan sitten myöskin semmoista halua ja nöyryyttä siihen uuden oppimiseen itse kunkin kohdalla. Ja vielä ehkä yhden näkökulman, joka on mun mielestä tärkeä, on se, että pakolaisten avussa ja ikään kuin kotoutumisen edesauttamisessa on tärkeää, että tätä osaamista kyetään lisäämään ja jakamaan sinne niin sanotusti normipalvelutuotannon puolelle ja sisään, jotta pakolaisina Suomeen tulleet voivat sitten myöskin kokea, että he saavat ja ansaitsevat ja kykenevät saamaan apua niissä samoissa palveluissa, missä muukin väki käy. Ja että ikään kuin heille suunnatuista erityispalveluista on reitti normi suomalaiseksi tai Suomessa asuvaksi. Ja mä tässä opin ymmärtämään, että tässä on todellakin käytetty nykytekniikkaa ja tehty muun muassa sitten muiden aineistojen ohella tämmöinen, oliko se nyt 19 videon setti erilaisia palastelle nieltäviksikin sopivia kokonaisuuksia, parikymmentä minuuttisia ja sopii todellakin monialaisesti erilaisille ammattilaisille perehdytys- ja opiskelumateriaaliksi ja myöskin sen oman työn kehittämiseen. Meidän laitoksen kannalta, johon olemme tässä kohtaa tietysti erityisen motivoituneita, niin tämä on aivan uudenlainen THL-tuote. Me olemme tämmöinen tieto- ja asiantuntemustuotteiden talo, niin tässä olemme brändäytyneet myöskin hienolla uudella tavalla mielestäni. Lopuksi täytyy kiittää rahoittajia, että tässä kohtaa on saatu Euroopan unionista päin takaisinpäin rahaa ja sisäasiainministeriön ja työ- ja elinkeinoministeriön junailemalla tuella tämä on kyetty toteuttamaan ja päästy hyvin tuloksiin asiassa. Ja näinpä tässä näillä sanoilla niin toivotan teidät kaikki tervetulleiksi. Ja täältä kun sitten päästään ensi illan päätyttyään hyvillä mielin, niin myöskin hyvää viikonloppua omalta osaltani. Kiitos. Ja seuraavana kokemuksellinen puheenvuoro, Erfan Mirzai, ole hyvä. Erfan, saako pyytää kameran kannalta, niin tuletko tänne keskelle? Tähän, ole hyvä. Hyvää iltapäivää kaikille. Ensimmäisenä haluaisin toivottaa teitä kaikki tervetulleeksi. Kiitän järjestäjä, joka antoi mulle mahdollisuuden tuolla kertovan teille, mitä 8 vuoden asuminen Suomessa minulle on opettanut. Minun nimi on Erfan ja olen 22-vuotias. Olen kotoisin Afganistanista. Tulin Suomen vuonna 2010 yksin Suomen turvapaikanhakijana. Tällä hetkellä opiskelen lähihoitajaksi kaksoistutkinnolla
ja opintojen ohella teen ohjaajan työtä perheryhmäkodissa. Siellä on paljon nuoria, joilla on samat taustat kuin minullakin. Nämä 8 vuotta ovat kuuluneet aika nopeasti, ja joskus tuntui jopa siltä, että olisi tullut eilen vasta Suomeen. Tässä ajassa, kun olen asunut Suomessa, on ollut hyviä ja huonoja hetkiä. Hyvä hetki on ollut vähemmän, mutta huonoja hetkiä sitäkin enemmän. Kotoutuminen kesti pidempään, koska aina kun tarvitsin tukea vaikeassa tilanteessa, esim. Henkisesti ja psyykkisesti, niin valitettavasti en sitä saanut. Sitä seurauksena useimmiten pettymykset ja kärsimykset. Jälkeenpäin ymmärsin, että joka voisi auttaa minua ja nostaa minut ulos maastani, se on minä itse. Muistan hyvin, kun pyysin tukea minun parhaalta kaveriltani, hänkin vastasi näin. Minusta minä olen kasvanut hyvin nopeasti sillä tavalla, että joudun tosi nuorena seistä omilla jaloilla ja ottaa iso vastuuta. Eikä silloin ollutkaan mitään kokemusta aikuisten elämästä, ja ehkäpä silloin piti keskittyä enemmän omiin asioihin, kuten lempiharrastus, koulu ja kaverit, mihin yleensä tavallinen nuori ihminen kuuluikin olla. Tämän päivän saakka asiat, jotka auttoivat minua kotoutumaan Suomessa, esim. Tehdä itselle oma rajoitukset, sekä ihmiset, jotka olivat joskus kanssani ja tukivat minua, kuten läheiset, kertomalla esimerkiksi omista kokemuksistaan neuvoja, jossa syntyy aina rauhallinen fiilis. Minusta nämä ihmiset tulivat aika sattumalta vastaan elämässä, enkä itsekään tajunnut miksi, mistä ja miten. Mutta joskus ajattelen niin, että nämä ovat ehkä minun tunteet, joka on sydämessä ja yhdistää ajatukseni johonkin, jossa tiedän ja uskon sitä. Eläminen Suomessa opetti minulle paljon asioita, kuten kärsivällisyys ja tulla ymmärtäväiseksi. Ja sitten auttoi minua myös uskoa totuuteen ja oma tilannetta, esim. Yksinäisyys. Viime aikoina olen hyvin huomannut, että en ole ehkä ainoa ihminen, joka tuntee itseään yksin Suomessa, vaan on niitä tosi paljon ja eri luokka. Yksinäisyyden kokemisesta on nykyään tullut aika yleinen asia Suomessa, eikä siihen kukaan vielä saanut mitään oikeaa ratkaisua. Mielestäni yksinäisyys on yksi vaikeimmista ongelmista ihmisellä, koska sillä hetkellä voit päättää tai tehdä tyhmiä asioita ja pahentaa oma tilannetta. On totta, että jokaisella ihmisellä on omia haaveita ja unelmia, jotka haluaisi toteuttaa niitä tulevaisuudessa. Mutta minun kohdalla se ei ole niin, enkä enää haaveile värikkäitä unelmia, kuten pienenä. Olen tullut siihen tulokseen jo, miten hyvä olisi, että kaikki tukisivat toisiaan, eikä missään olisi rasismia, eikä välittäisi ihonväristä, eikä tuomitsisi ihmistä ilman minkälaista käsittelyä. Siinä päivänä, kun jokainen meistä jätä tätä maailmaa, niin yksi asia, mitä meistä voi jäädä muille ihmisille muistuksi, on rakkautta, jonka olet saanut ja antanut. Toivon sydämestä, että jonain päivänä koko maailmassa tulee rauhaa ja syntyisi enemmän rakkautta. Lopetan puheeni tässä. Kiitos. Kiitos Erfan koskettavasta puheenvuorosta. Seuraavana koulutuksen esittely tutkimuspäällikkö Anu Kastaneda Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Ole hyvä. Kiitoksia vaan munkin puolesta ja ihana nähdä teidät kaikki täällä. Mä oon siis ihan sairaan onnellinen just tänä päivänä. Toisaalta siis siitä syystä, että tää on niinku tietynlainen lopetus tälle
3-vuotiselle Paloma-prosessille, jossa tosi moni teistä on ollut alusta alkaa jollakin tavalla mukana. Ja sitten toisaalta se, että tämä päätös vielä tapahtuu tämmöisellä tavalla, miten se tapahtuu nyt tänään, että me saadaan esitellä tämmöinen tosi hieno meidän tekemä tuote, jonka niin kuin uskon, että vaikuttaa näihin asioihin, mihin me kaikista eniten halutaankin vaikuttaa. Ehkä mä tässä sanon kuitenkin alkuun sitten semmoisenkin pointin, että vaikka mä tavallaan sanon, että me niin kuin lopetetaan tässä joku prosessi, niin tavallaan me vähän niin kuin aloitetaan seuraava prosessi, koska jos ette vielä tiennyt, niin me ollaan saatu myönteinen rahoituspäätös Paloma 2-hankkeelle, joka starttaa ensi kuun alussa, niin että tavallaan tämä sama työ täällä entistä ehompana vielä niin kuin jatkuu, mutta tämä on tämmöinen tietynlainen vedenjakajakohta. Jos mä ensin vähän teitä niin kuin, sillä tavalla saatan maailman kartalle, että mistä mä ainakin itse niin kuin miellän, että miten jotenkin tämä prosessi on edennyt. Tästä on siis tämmöinen kuva, minkä mä tosi usein näytän niin kuin tässä kohdassa. Tämä on muutaman vuoden takainen meidän niin kuin tämmöisestä ekasta isosta maahanmuuttajataustaisia henkilöitä koskettanut väestötutkimus, mikä me täällä THL:llä tehtiin. Se kosketti silloin näitä 3 tässä mainittua maahanmuuttajataustasta ryhmää, eli venäläis-, somalialais- ja kurditaustaiset työikäiset aikuiset. Ja yksi niistä tosi keskeisistä havainnoista, mitä siellä tehtiin, liittyi nimenomaan tähän psyykkiseen hyvinvointiin. Ja jos mä vähän niin kuin koutsaan teitä tämän kuvan lukuun, niin tämä käppyrä kuvaa niiden henkilöiden osuutta meidän väestössä, jotka sillä niin kuin tämän haastattelun ja terveystarkastuksen teon ajankohdassa koki tämmöiseksi vakavaksi luokiteltavia masennus- ja ahdistuneisuusoireita. Eli meidän koko väestössä semmoinen 10% on se osuus, kun sitten, jos me esimerkiksi tutkiskellaan tätä kurditaustasta, eli Irakin ja Iranin kurditaustaisia aikuisia, niin huomataan, miten niin kuin järkyttävän valtavat nämä terveyserot on. Ja jos vielä ikään kuin siihen ottaa huomioon sen, että nämä henkilöt kaikista itse asiassa näistä 3 ryhmästä oli asunut Suomessa kuitenkin keskimääräisesti 10 vuotta, eli niin kuin pitkä, että meillä on ollut tavallaan pitkään ollut niin kuin vaikuttamismahdollisuuksia siihen hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen, niin niin kuin, että tämä tulos ennen kaikkea ja sit yhdistettynä niin kuin ikään kuin siellä asiakasrajapinnassa tapahtuneisiin havaintoihin, niin se niin kuin ikään kuin sysäsi tämmöisen tämän ison aallon aikaiseksi täällä meidän päädyssä, jota nyt sitten me olemme viime aikana tottuneet Palomaksikin kutsumaan. Eli tämän löydöksen seurauksena me sitten laitettiin sillä tavalla niin kuin rattaita pyörimään meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, että me saatiin käyntiin tämä Paloma-hanke, jossa tehtiin kahden monenlaisia merkityksellisiä asioita, ja yksi niistä on siis tämä tässä kuvassa oleva käsikirja. Tämä on siis viime vuonna julkaistu ja tehty juuri kuten tässä Markun avauspuheenvuorossakin todettiin, niin todella, todella laajan yhteistyöjoukon kanssa. Tämä saatiin aikaiseksi ja tähän on ikään kuin koottu niitä tavallaan ikään kuin ongelmakohtia ja hyviä käytäntöjä siihen, että miten me saataisiin tosiaan siihen näihin terveyseroihin vaikutettua, miten me saataisiin meidän niin kuin kaikille ammattilaisille eteenpäin sitä tärkeää viestiä, että mitä me niin kuin kukin voitaisiin tehdä sitten vaikuttaaksemme asioihin. No, tämän koko tämän Paloman alusta asti meillä oli tavallaan semmoinen idea kyllä, että me ajateltiin, että niin kuin ehdottomasti niin kuin verkko, internet on yksi semmoinen väylä, jolla me sitä tietoa halutaan myös jakaa sen helppouden ja helposti niin kuin saavutettavuuden vuoksi. Ja sitten sen prosessin edetessä meille ikään kuin pikkuhiljaa jotenkin alkoi enemmän ja enemmän täsmentyä se, että mikä se on tietyllä tavalla se tuote, mitä me halutaan tehdä. Ja sitten tämän ison yhteistyöverkoston kanssa yhdessä ikään kuin sitä ideoitiin ja mietittiin, ja mikä toimisi, ja pitkiä videoita vai lyhyitä videoita vai mitä videoita vai videoitako ollenkaan vai mitä tässä oikein pitäisi tehdä. Ja sitten sen tosiaan siitä niin kuin niiden
keskustelujen pohjalta sitten tämä on muotoutunut juuri tällaiseksi tämä tuote, joka me tänään nyt sitten lanseerataan ulos. Ja oikeastaan siinä hetkessä, kun sitten tämä ajatus oli niin kuin jatkojalostunut tarpeeksi pitkälle, niin siinä kohdassa sitten mä otin yhteyttä, mä mietin, että missä on Hanna täällä, Hanna on jossain, siellä on Hanna, eli tuonne työ- ja elinkeinoministeriön suuntaan meillä on niin kuin pitkää hyvää yhteistyötä ollut jo entuudestaan, ja sitten niin kuin kysyin vaan Hannalta, että tämmöinen idea nyt olisi, että lähdettekö mukaan, ja Hanna sanoi, kyllä, ja näin tavallaan se meidän yhteistyö lähti syntymään. Ja jatkettiin sitä ideointia eteenpäin, ja sen jälkeen sitten kävi vielä niin kuin upea, en tiedä oliko se tuuri vai mistä siinä oli kysymys, mutta saatiin tähän tätä tuotantoa tekemään Silja ja Otso, jotka sitten myöhemmin pitää oman pienen puheenvuoronsa, mutta että joilla on ollut niin kuin mielettömän iso panos siihen, että tästä tuotteesta tuli juuri niin kuin näin hieno, mitä tästä tuli. Ja tietenkin sitten nämä kaikki ihmiset, ketkä tässä on ollut esiintymässä ja pitämässä näitä kuvattavia esityksiä tähän ja ollut konsultaatioapuna ja kaikkea, niin tämä on niin kuin ison, hienon yhteistyön tulos kaikin puolin. No, sitten mä ehkä tässä kohdassa mä pyydän, että Rekar tulee auttaa mua tämän kanssa, koska tähän niin kuin vähän kuuluu tämmönen, samalla tämmöinen demoaminen, että mistä tämä niin kuin nyt sitten löytyy, tämä koulutuskokonaisuus. Elikkä tämä on siis kaikille täysin maksutta, helposti saatavilla, ei mitään salasanoja, ei mitään lupia, ei mitään niin kuin semmoista, että ikään kuin että pitäisi jotakin erityistä tehdä, jotta tämän niin kuin kaiken saa käyttöönsä, vaan niin kuin, tässä se on täällä meidän THL:n nettisivuilla saatavilla. Ja ennen kuin mä kerron tarkemmin siitä sisällöstä, niin voitaisiin ehkä katsoa vaikka just tämä esittelyvideo. Tämä on tämmöinen pikku mainos, jota helposti voi näyttää kaikkialle, niin jos katsotaan se niin kuin ensi alkuun. Mä tulin Suomen pakolaisena. Mä olin 13. Mä saavuin Suomeen. Valtakunnallinen Paloma-koulutus tarjoaa ajankohtaista tietoa ja perehdytystä kaikille pakolaisia työssään kohtaaville. 15-20 minuutin asiantuntijaluentoa, aiheeseen perehdyttävä dokumenttielokuva sekä ladattava Paloma-käsikirja ovat saatavilla vapaasti ja maksutta osoitteessa thl.fi/palomakoulutus. Jeps. Ja sitten kiitos paljon, Rekar. Mä kohta tarvin sua vielä uudestaan, mutta mä pyydän sut sitten. Elikkä kuten tuossa mainoksessakin ihan lyhyesti tuli esille se, että mistä tämä koulutuskokonaisuus koostuu. Lyhyesti sanottuna siis koostuu ensinnäkin tästä lyhyt dokumenttielokuvasta nimeltä Uusi kotimaa, jonka siis tämä ensi ilta-esitys on tänä iltana täällä. Toivottavasti monet teistä pystyy jäämään sitä seuraamaan. Ja sen ideana, se on niin kuin se tämmöinen ensimmäinen 20-minuuttinen, jonka tarkoitus on niin kuin ennen kaikkea siinä, että kun ihminen, joka ei ehkä tiedä aiheesta niin hirveän paljon, ja kun hän ensin katsoo tämän lyhyt dokumenttielokuvan, niin hän niin kuin ikään kuin pääsee tekemään semmoisen tietynlaisen niin kuin samaistumisen tai ikään kuin sen niin kuin, vähän niin kuin semmoisen metatiedon tai metatason tiedon niin kuin sijaan pääsee niin kuin ikään kuin tekemään tämmöisen niin kuin sukelluksen tavallaan ihmisten maailmaan, että mistä niin kuin tietyllä tavalla ilmiöstä tai asiasta tästä on niin kuin kysymys oikeasti niin kuin tavallaan sillä tavalla niin kuin ihmiseltä ihmiselle tyylisesti. Ja sitten sen jälkeen tämä kokonaisuus jatkuu eteenpäin näillä 15 asiantuntijaluennolla, jotka on koostettu hyvin pitkälti sitten sen Paloma-käsikirjan sisältöjen kautta. Ja kuten tuossa huomaatte, niin ne on aika ikään kuin sillä tavalla niin kuin semmoinen laaja kattaus. Eli hyvin paljon niitä kaikkia tärkeitä teemoja, joita koko tähän aihealueeseen liittyy ja mitä me halutaan niin kuin ammattilaisille viestittää, niin
on sitten tässä tämän koulutuksen sisällä. Eli siellä on toisaalta tämmöisiä asioita, että yleisesti ottaen puhutaan siitä, että mitä on pakolaisuus, mitä on kotoutuminen, mitä tarkoittaa se, että meidän Suomen väestö oikeasti on moninainen, minkälaisia niin kuin ikään kuin työn muotoja pitäisi noudattaa silloin, kun me tehdään pakolaistaustaisten henkilöiden kanssa, esimerkiksi, että mitä on syrjimättömyys tai mitä on yhdenvertaisuuden toteuttaminen meidän kunkin ammattilaisen työssä, miten me työskennellään tulkin kanssa ja mitä on esimerkiksi tämmöisiä erilaisia voimavara- ja riskitekijöitä. Sitten siellä on toisaalta tämmöisiä vähän niin, kuin niin sanotusti erityiskysymyksiä, eli lyhyesti kerrotaan siitä, että mitä, niin kuin, mitä tarkoittaa niin kuin se, kun työskennellään vaikka kidutuksen uhrin kanssa tai mitä on ihmiskaupan uhrit. Tai sitten muita tämmöisiä tietynlaisia riskikäyttäytymisen muotoja, kuten sitten vaikka seksuaaliväkivalta. Ja sitten on myös tämmöisiä niin kuin, tavallaan tiettyjä ihmisryhmiä koskevia tietoja, kuten vaikka paperiton tai paperittomassa tilanteessa elävä väestömme. Ja sitten on tämmöisiä ikään kuin näkökulmatietoja, niin että katsotaan vähän niitä samoja ilmiöitä niin kuin lasten, nuorten ja perheiden näkökulmasta. Sitten katsotaan perusterveydenhuollon näkökulmasta, erikoissairaanhoidon näkökulmasta, sosiaalipalvelujen näkökulmasta. Ja sitten on vielä viimeiseksi tämmöinen näkökulma, joka koskettaa tietyllä tavalla niin kuin sote-sektorin ulkopuolisia ammattilaisia. Ja tässä on otettu esimerkiksi sitten poliisin työ ja sitten toisaalta niin kuin kasvatuksen ja opetuksen piirissä oleva työ. Ja se niin kuin oikeastaan kertoo, tai haluttiin sillä kertoa ennen kaikkea sitä, että vaikka tämä koskettaa psyykkistä hyvinvointia, tämä asia, niin jotenkin, että se pointti tulee selväksi, että me kaikki edistetään psyykkistä hyvinvointia, mielenterveyttä ja kotoutumista, me kaikki ammattilaiset, mitä ikinä me niin kuin tehdäänkään ja missä työssä me ikinä ollaankaan. Ja sitten sen lisäksi tähän koulutuskokonaisuuteen kuuluu tämmöinen niin sanottu tehtäväpaketti, jonka pääpointti on siinä, että esimerkiksi oppilaitokset voi, koska meillä tulee hirveän paljon esimerkiksi tänne kyselyjä siihen, että me halutaan pitää täällä tämmöinen niin kuin vaikka meidän opiskeleville ammattilaisille tämmöinen monikulttuurisuuskoulutus, että voitteko te tulla puhumaan ja et cetera. Ja me totta kai yritetäänkin hirveästi käydä ja tota näin, mutta niin kuin haluttiin yrittää tehdä mahdollisimman helpoksi oppilaitoksille ottaa käyttöön siihen heidän omaan opetustarjontaansa tämmöinen valmiiksi tehty niin kuin eri opintopistemääristä 3 tai 5 koostuva tällainen kokonaisuus, jotta oppilaitokset, että siellä se kiireinen lehtori, joka ikään kuin haluaisi saada tällaisen sisällön sen oman oppiaineensa siihen niin kuin näille kurssitarjottimille, niin hän voi niin kuin tosi helposti ottaa sen käyttöönsä. Mä oon itse myös siis koulutukseltani kanssa opettaja, niin sitten tämä senkin takia oli niinku hirveän semmoista luonnollista ja kivaa mulle kanssa tehdä, että miettii, että mitä niinku opettajan työssä oikeasti voisi olla hyvä. Ja tarkoitus on se, että ne on semmoisia geneerisiä niin, että tosi monet erilaiset tavallaan ammattialat, että mitkä tahansa oppilaitokset, jotka kouluttaa, oli ne sitten, että kouluttaa psykologeja tai poliiseja tai kätilöitä tai lääkäreitä, sosiaalipuolen ihmisiä, niin tavallaan, että se on semmoinen, tosiaan semmoinen geneerinen, hyvin monelle sopiva. Eli mä näkisin, että tällä tuotteellamme on tietyllä tavalla 3 tämmöistä keskeistä käyttäjäryhmää, joista yksi käyttäjäryhmä on ne ammattilaiset, jotka haluaa saada vain jostain tietystä, niin kuin spesifistä aiheesta jotakin tietoa. Jos jotakuta kiinnostaa erityisesti vaikka juuri, että myötätunto uupumuksen, kun se on tämmöinen tavallaan yksi tähän keskeinen tähän teemaan liittyvä asia, että heillä on tarve saada just siitä tietoa, tai juuri tulkkivälitteisestä työskentelystä tietoa, että he pystyvät katsoa sieltä sen 1-20 minuutin slotin. Tai sitten on esimerkiksi työhönsä perehtyvät ammattilaiset tai organisaatiot, jotka haluaa kouluttaa ammattilaisiaan tähän teemaan, niin he voi helposti katsoa koko tämän luentosarjan ja saada tosi hyvät perustiedot tästä laajasta teemasta. Ja sitten on tosiaan nämä oppilaitokset ja niiden opiskelijat, jotka voi tämän kautta tosi helposti kouluttaa omia ammattilaisiaan. Mä oon koonnut semmoisen pienen tämmöisen sikermän näistä asiantuntijapätkistä, jonka mä seuraavaksi haluaisin teille näyttää.
jossa saatte ikään kuin semmoisen lyhyen käsityksen siitä, että mitä nämä 15 nämä asiantuntijaluentoa oikeastaan on. Ja ennen sitä ehkä vielä, ennen kuin sä saat laittaa sen käyntiin, niin, niin mainitsen vielä niin kuin, laajemminkin tietyllä tavalla niin kuin THL, kuten Markkukin tässä alussa totesi, että me ikään kuin pyritään tosi paljon menemään semmoiseen suuntaan, että me saadaan tehtyä tämmöisiä hienoja tuotteita, jotka olisi sitten kaikkien helposti käytettävissä, niin meillä on tämän lisäksi vielä tämmöinen niin sanottu COPEXI tai COPE monikulttuurisuuden verkkokoulu, joka on semmoinen hyvin paljon niin kuin sellainen ikään kuin tiiviimpään, tehokkaampaan muotoon niin kuin tehty, että se on niin kuin ikään kuin eri tuote kuin tämä laaja tuote, joka tässä on esillä. Mutta oikeastaan me tehtäisiin varmaankin niin, että mä lopetan niin kuin tietyllä tavalla tässä kohden ja nyt tämä puhukoon nämä videot nyt sitten puolestaan. Että kiitoksia minun puolestani. Pakolaisuus, se on monelle jatkuvaa muutosta. Siinä menetetään se tuttu ja turvallinen. Menetään oma kieli, oma kulttuuri, omat ystävät, oma työ, oma omaisuus. Vaikka aina ei ole ollut niin turvallista, niin on kuitenkin ollut tuttua. Ja mitä tämmöinen muutos ja turvattomuus, missä ihmisissä saa aikaan, niin sehän saa tietenkin aikaan stressiä. Eli pakolaisuuteen liittyy paljon erilaisia stressitekijöitä. Ja alkuhaastatteluun sopii myös kysymys koetusta väkivallasta. Eli se on hyvä, että sitä kysytään jo alussa. Tutkimusten mukaan itse asiassa pakolaiset itse on sanonut, että kysykää meitä suoraan, ei me muuten kerrota. Ei ihmiset spontaanisti ala kertoa vaikeista kokemuksista. Toki sitä voi kysyä paljon sitten myöhemminkin. Mutta kun me kysytään esimerkiksi vaikka sillä tavalla, että tiedän, että pakolaisilla on usein rankoja kokemuksia kotimaassa, oletko sinä tai sinun perheesi joutunut kokemaan tällaista, niin me annetaan viesti ensinnäkin se, että me tiedetään jotain näistä asioista, että me uskalletaan kuulla niistä ja että me halutaan ja ehkä pystytään auttamaan. Ja sitten viimeisenä mielikuva näistä lokeroista ja laatikoista, joka toivottavasti herättää ja muistuttaa miettimään, että mitkä käsitteet ja sanat oikeasti on tarpeellisia mun työssä. Onko mun tarpeen määritellä, että mun asiakasryhmäni on maahanmuuttajataustainen tai pakolaistaustainen, vai voisinko mä kohdata ihmisen vaan ihmisenä. Koska monesti on niin, että Suomeen muuttaneet ihmiset itse kuvaa ja kokee, että pakolaisuus on esimerkiksi ollut joku tietty elämänvaihe omassa elämässä, mutta se ei ole se tärkein määrittävä tekijä nykyhetkessä. Toisenlaiset asiat on tärkeitä, kuten työ ja perhe ja ystävät. Tulkki ei ole kenenkään puolella, vaikka tulkin tilaaja tai ammattilainen on maksaja, mutta se ei tarkoittaa sitä, että hänen, tulkin pitäisi olla hänen puolella. Ja kaikki asiat, ne asiat, mitä sä haluat, että sun asiakas tai tulkattava kuulee, että sä sanot äänen, mutta jos on asioita, jotka et halua, että asiakas kuulee vain niin kuin sä ikään kuin ajattelet ääneen, että sitten ei kannattaa sanoa äänen, koska tulki tulkaa kaikki, mitä siellä sanotaan. Eli itsellä on ollut tilannetta tulkaustilanteessa näin, että tulkikäyttäjä, tai välillä on ollut sillä tavalla, että asiakas on sanonut jotain mulle tai tulkattava on sanonut jotain mulle, mutta mä oon kääntänyt sitä koko ajan ja yhtäkkiä, että hei, miksi käänsit, kun mä en tarkoittanut, sit mä puhuin vain sulle. Eli muista kaikki niin kuin mitä siellä sanotaan, tulki kääntää sen.
No mitä merkitystä tällä nyt on sitten Suomen kannalta? Niin jos ajatellaan, että on sitten ihmisiä, jotka tulee tänne Suomeen, jotka on kokenut tätä kidutusta, niin he kantaa sitä myös mukanaan tietyllä tavalla näitä seurauksia. Esimerkiksi se vaikuttaa tähän kotoutumisprosessiin sitä kautta, että esimerkiksi jos on tämmöisiä mielenterveysoireita, niin sitten voi olla vaikeampaa keskittyä. Tulee tämmöinen niin kuin ärsykekynnys tai ärtyvyys lisääntyy ja sitten tavallaan se vaikuttaa tietysti sitten oppimiseen ja oppimisen kautta tietysti siihen niin kuin mahdollisuuteen työllistyä ja muuta tämmöistä. Sen takia niin kuin, sanoisin, että tämmöinen niin kuin kidutuksen, niin kuin kidutuskokemukset on hyvä niin kuin kartoittaa tai tunnistaa varhaisessa vaiheessa, että niihin pystytään niin kuin tarjoamaan kuntoutusta ja muuta niin, että se ei vaikuta siihen pidemmällä aikavälillä siihen kotoutumisprosessiin. Mä oon täällä tänään teille kertomassa aiheesta moninkertaiset vähemmistöt. Ja kun me puhutaan yhteiskunnallisista ilmiöistä, niin mun mielestä on helpompi lähteä purkamaan niitä itsensä kautta suhteessa siihen ilmiöön. Meillä on kaikilla tietynlainen sosiaalinen identiteetti. Me kuulutaan erilaisiin ryhmiin. Ja jotkut näistä meidän identiteeteistä on etuoikeutta tuottavia identiteettejä. Ja sitten toiset niistä saattaa vaikeuttaa meidän elämää nimenomaan tässä yhteiskunnassa, suomalaisessa yhteiskunnassa. Esimerkiksi mun tapauksessa. Mä oon koulutettu, mä oon toimintakykyinen, mä olen ruskea ja mä olen nainen. Kuten voitte arvata, jotkut näistä mun identiteeteistä on etuoikeutta tuottavia identiteettejä, jotka helpottaa mun elämää tässä yhteiskunnassa. Ja toiset niistä taas on sorrettuja identiteettejä tai syrjintää tuottavia identiteettejä, jotka saattaa hankaloittaa ja vaikeuttaa mun elämää tässä yhteiskunnassa. Toi haasteet, ammattitaito, rajanveto, niiden kolmen termin kautta niin kun pääsee tosi pitkälle miettiessä sitä, että mitä on hyvää poliisin perustyötä. Meidän kuuluu ottaa asiakkaat huomioon, sitä, että ymmärtääkö asiakkaat meitä. Meidän niin kuin poliisina kuuluu pyrkiä siihen, että asiakas kokee, että häntä kohdellaan niin kuin oikeudenmukaisesti, rehellisesti, ilman muuta ja ihan niin kuin kunnioittavasti. Se on lähtökohta poliisin työssä ja se niin kuin otetaan eri tavalla huomioon eri tilanteissa. Panostaminen siihen vuorovaikutukseen. Niin se ei ole mielipidekysymys, vaan se on kysymys siitä omasta ammattitaidosta. Ja jokaisella on sitä mahdollisuus kehittää. Tämä työ on äärimmäisen mielenkiintoista ja antoisaa myöskin, että vaikka se on myös se on välillä raskasta, kuulee todella kamalia asioita, mutta välillä tämä on todella mielenkiintoista ja tuntuu, että semmoinen tutkimus, tässä on niin tutkimusmatkalla olo koko ajan ja mahdollisuus nähdä ja kuulla semmoisia asioita elämästä, mitä ei olisi ikinä uskonutkaan. Ja sitten se on myöskin hienoa nähdä se, miten ihmiset vähitellen toipuu ja selviytyy niistä traumoistaan ja saavat omaa elämäänsä hallintaan ja pystyvät vaikkapa pääsemään kuntoutumaan ammattiin ja työelämään ja huolehtimaan lapsistaan. Sitä kaikkea tässä näkee, kun ihmiset kuntoutuu. Toisinaan se voi liittyä hoitoon, toisinaan se voi olla hoidosta riippumatonta, mutta joka tapauksessa näkee sellaisia hienoja tarinoita. Ja monet ihmiset on jo selviytynyt hyvin monista vaikeuksista, kun he on tänne päässyt. Et se on semmoinen suuri antoisa asia, mitä tässä työssä voi kokea. Sitten toivoisin myös, tai haluaisin vielä kerran palata siihen resilienssiin siitä näkökulmasta, että vaikka käytännössä kaikilla pakolaiseksi joutuneilla on niin kuin hyvinkin vaikeita traumaattisia kokemuksia taustalla, silti se ei tarkoita, että se määrittäisi kaikkien elämää sitten, kun on päästy tänne turvaan, vaan että hyvin suuri osa pystyy toipumaan ja niin kuin löytämään mahdollisuudet täällä uudessa maassa, kunhan se arki vaan saadaan pyörimään ja niin kuin on turvallinen olo. Voi muistaa, että esimerkiksi Albert Einstein oli pakolainen ja hänen saavutuksensa sitten siitä huolimatta. Kiitos mielenkiinnostanne.
Ja kuulimme tässä hienosti ja näimme Anun ja tiimin hienosta työstä ja koulutuksen avaamista, mutta haluan vielä kuulla seuraavaksi koulutuksen käyttäjän puheenvuoron. Ja Solja Niemelä, kliininen opettaja Turun yliopistosta, ole hyvä. Joo, täältä. Ole hyvä. No niin, päivää kaikille minunkin puolestani. Olen siis Niemelän Solja ja toimin päihdelääketieteen kliinisenä opettajana Turun yliopistossa kliinisellä laitoksella ja psykiatrian oppiaineissa. Tämä on aivan upea materiaali. Tämähän on aivan liikutusta herättävä, kun luin näitä. Että mä onnittelen työryhmää kokonaisuudessaan tästä mielettömän hienosta teknisestä suorituksesta. Tämä innostaa katsomaan, mutta myöskin tuo semmoista niin kuin vakaata uskottavuutta tämän koulutuksen sisällöille, että tämä houkuttelee suorastaan tututtumaan siihen, että tämä pakolaisasiahan on sellainen, että se ei kovinkaan paljon ole esillä nimenomaan lääkärikoulutuksen perusopinnoissa, ja nämä on sellaisia asioita, jotka toistuvasti tulee vastaan, niin nyt on aivan upea, kun voi sanoa, että meillä on tällainen paketti, ja esimerkiksi meidän niin kuin Turun yliopistossa psykiatrian oppiaineessa peruskoulutuksessa, niin meillä ei ole yhtään ylipäätään vähemmistöihin liittyvää opetusta siinä peruspaketissa. Että nämä on tavallaan kaikkia, eikö meiltä puuttuu pakolaismaahanmuuttajataustaiset, myöskin seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin liittyvät asiat psykiatrian perusopetuksessa, niin tämä on sillain ihan mahtava lisä. Mun oma taustahan on päihdepsykiatrian puolella ja toimin siis päihdelääketieteen kliinisenä opettajana, että jos jotain pitää tästä sanoa, että tästä vielä puuttuu se päihdeosio, koska se on varmasti sellainen, voisi sanoa, että ikään kuin marginaalien marginaalissa vielä niin kuin näissä mielenterveysasioissa, että miten me huomioidaan pakolaisen maahanmuuttajataustaisten ihmisten päihdeongelmia. Näitä me sitten Anun kanssa yhteistyössä selvitellään yhteisen tohtori koulutettavan Essi Salaman kanssa maamuaineiston jutussa. Ja siellä itse asiassa pomppaa nimenomaan nämä kuuritaustaisten ihmisten päihdeasiat. Sillä lailla minulla lääkärikouluttajan erityispätevyys on toiminut siis tämmöisessä niin kuin lääkärikoulutuksen kanssa noin 10 vuotta ja olen perehtynyt erityisesti tämmöiseen e-learning, digi, sähköiset verkko-opetussysteemit. Ne on lähellä mun sydäntä senkin puolesta ja nythän on iso tällainen Oulun yliopiston koordinoima Medigi-hanke pyörähtänyt just käyntiin, jossa tarkoitus on harmonisoida lääketieteen perusopintojen sisältöjä ja myöskin tuottaa uutta materiaalia. Mä ajattelin, että tämä opetuspaketti on aivan mielettömän ihana lisä ja opettajana arvostan erityisen paljon sitä, että kaikki on avointa. Ei tarvitse erikseen kysellä muuta ja mun mielestä tämä ikään kuin asettaa myöskin jonkinlaisen kultaisen standardin sille, että miten minäkin haluaisin tällaisia niin kuin avoimia opetuskoulutuspaketteja järjestää. Kiitoksia kaikille. Seuraavana valtion hallinnon tervehdys hankepäällikkö Hanna-Maria Hyttinen, työ- ja elinkeinoministeri. Olkaa hyvä. Oikein mukavaa perjantai-iltapäivää minunkin puolestani ja on ilo olla täällä näin niin kuin virallisen yhteistyökumppanin puolesta tuomassa TEMiin tervehdys. Olen siis Hanna-Maria Hyttinen. Työskentelen hankepäällikkönä työ- ja elinkeinoministeriössä pakolaisten vastaanoton ja kotouttamisen parissa Sylvia-hankkeessa, jonka päätehtävänä on tukea nimenomaan pakolaisia vastaanottavia kuntia. Ja toimeksiantona oli nyt tiiviisti kertoa, että miksi tämä hyödyttää myös erityisesti niitä kotouttamisen kentän asiantuntijoita, jotka työskentelee käytännössä kotoutumisen edistämisen parissa. Niin kuin kaikki tiedetään, niin jo ennen tuota vuoden 2015 tietyllä tavalla rajapyykiksi muodostunutta vuotta Suomi on ottanut jo aika pitkään pakolaisia vastaan ja meillä on ollut sellainen hyvin toimiva, melko suppea kuntaverkosto kuitenkin olemassa pakolaisten vastaanottoon ja vakiintuneita malleja, toimivat rakenteet ja palvelut, näin ehkä voisi kuvailla. Mutta sitten tuli tietysti tullessaan vuosi 2015 ja nämä kysymykset aika lailla laajeni,
maahanmuuton mittakaava on tietyllä tavalla haastanut meidän olemassa olevan järjestelmän kaikki ne palvelut ja prosessit. No mitä tapahtui sitten kuntakentässä tämän vuoden 2015 jälkeen? No ensinnäkin nähtiin se, että kunnat lähtivät aika innolla vastaanottamaan sitten tulijoita, ja vuoden 2016 aikana meidän pakolaisia vastaanottavien kuntien verkosto tuplaantui siitä aiemmasta. Ja se tietysti tarkoittaa sitä, että verkostossa on nyt paljon mukana ihan uusia kuntia, jotka ensimmäistä kertaa ovat vastaanottaneet pakolaisia. Eli paljon uusia toimijoita, paljon uusia yhteistyökumppaneita, paljon uusia monialaisia verkostoja, joissa toimia. Ja paljon tietysti myöskin sitten uusia ammattilaisia, tekijöitä, jotka ehkä ihan ensimmäistä kertaa siellä omassa työssään myöskin kohtaavat sitten pakolaistaustaisia tai ylipäätään maahanmuuttaneita henkilöitä. Ja tarve nimenomaan tämmöiselle palomakoulutuksen kaltaiselle materiaalille on tunnistettu kyllä erittäin laajasti. Ja tämmöisiä yksittäisiä pienempiä koulutuksia on toteutettu viime vuosina erityisesti hankepohjaisesti. Mutta tämä on tietysti pysyvyydessään, laajuudessaan aivan ainutlaatuinen paketti, joka meillä on nyt tarjota meidän kentän ammattilaisille, hyvinkin laajalle porukalle. No, palomakoulutus mielestäni siis vastaa erinomaisesti tähän pysyvään kysyntään, joka meillä nyt on selkeästi näihin kysymyksiin liittyen olemassa. Ja erityisesti kotouttamistyön viranomaisnäkökulmasta tämä tarjoaa erinomaisia työkaluja kehittämistyöhön ja meidän virallisiin prosesseihin, herättelee pohtimaan, että miten me voidaan edistää kotoutumista ja yhteiskuntaan kiinnittymistä siten, että samanaikaisesti tuetaan myös jokaisen omaa osallisuutta ja aktiivista toimijuutta. Ja tästä paketista löytyy kyllä mielestäni hyvinkin konkreettisia rakennuspalikoita kenelle hyvänsä ammattilaiselle, asiantuntijalle, joka työssään kohtaa pakolaistaustaisia. Miten ottaa mielenterveyden ja hyvinvoinnin tukemisen tärpit käyttöön siellä omassa arkityössä. Nyt kun meillä on tässä tämä virallinen ensi-iltakaala käynnissä, niin on tietysti paikallaan erityisesti kiittää Terveyden ja hyvinvoinnin laitosta ja Anua tiimeineen ideoinnista ja yhteistyökumppaniksi innostamisesta ja siitä, että Anu, olet pitänyt nämä paketin langat erittäin hyvin koossa tässä äärimmäisen tiiviissä aikataulussa, jossa tämä on toteutettu. Kiitos myös erittäin osaaville tuottajille, niin kuin tuosta ehkä äskeisestä noista välähdyksistä tai makupaloista näitte, niin kyseessä on todella laadukkaasti tuotettu paketti, josta riittää kyllä varmasti iloa ja hyötyä pitkäksi aikaa niin nyt työskenteleville kuin sitten tulevaisuuden ammattilaisillekin. Ja nyt kun tässä kerrankin pääsee antamaan kotitehtävän, niin kuin Anu totesi, niin työ ei tosiaankaan lopu vielä tähän, vaan toivoisin, että viette jokainen mukananne viestiä tästä paketista mukananne omiin työyhteisöihin ja ylipäätään verkostoissanne eteenpäin, että saadaan tämä mahdollisimman laajalle käyttöön asiantuntijoiden repertuaariin ja työn tueksi. Kiitos. Kiitos Hanna-Maria tärkeästä puheenvuorosta, relevanssista ja asian eteenpäin viemisestä. Seuraavaksi saamme kuulla tuottajien puheenvuoron. Silja Salmi ja Otso Reunanen, Opetuselokuvat. Olkaa hyvät. Joo, hyvää päivää, hyvä yleisö. Mä olen Otso Reunanen ja tässä on mun kollega Silja Salmi. Ja me ollaan siis Opetuselokuvat tuotantoyhtiö ja mä puhun nyt teille vähän tästä viestinnällisestä puolesta tässä videossa. Ensimmäiseksi mä haluaisin kiittää niitä kaikkia ihmisiä, jotka on osallistunut tähän niin kuin kuvausprosessiin meidän kanssa. Ensinnäkin dokumentissa esiintyviä pakolaistaustaisia ja muita henkilöitä, ja tästä puhutaan vähän enemmän sitten vielä, kun katsotaan se dokumenttielokuva. Sen lisäksi kaikkia niin kuin luennoilla esiintyviä henkilöitä, jotka on tehnyt hienon työn ja
panostanut tosi paljon omaan esitykseensä. Ja sitten tietysti tilaajan edustaja Anu Kastanenalle ja koko meidän työryhmälle niin kuin iso kiitos. Joo, puhun nopeasti vähän siitä, että mitä me tehdään, mikä on meidän niin kuin, agenda. Eli siis me ollaan opetuselokuva, että me tehdään tämmöisiä viestinnällisesti tarkkoja. Pyrimme tekemään niistä korkealaatuisia elokuvia ja videoita yleishyödyllisten organisaatioiden käyttöön. Ja me tehdään nämä tuotteet niin kuin konseptista valmiiseen tuotantoon yhdessä työryhmämme kanssa ja tiiviissä yhteistyössä asiakkaan kanssa. Ja tässä tapauksessa niin tilaaja-asiantuntija Anu Kastaneda, tai tilaajan edustaja, antoi meillä aika tarkan sapluunan, että millaisia, niin kuin mikä on heidän agenda, mitä halutaan. Ja hän halusi niin kuin tosi ison määrän substanssia. Eli tässä on niin kuin 5,5 tuntia, siis kokonainen kirja käytännössä. Ja sitten kun se muutetaan videoksi, niin sehän on niin kuin hirvittävä määrä materiaalia. Ja meidän niin kuin tehtävä on pitää se kiinnostavana, eli miten siitä tulee hyvä, että sen jaksaa katsoa. Sehän on se, että varmasti monet jaksaa, mutta sitten on niin kuin, ihmisillä on vaihtelevia, niin kuin, vaihtelevasti aikaa ja mahdollista niin kuin panostaa tällaisen tutustumiseen, niin se oli niin kuin tämä meidän haaste. Mä oon 15 vuotta katsonut ihmisiä linssin läpi ja mä oon nähnyt erilaisia esiintyviä. Ihmisiä jännittää, kun esiintyy yleisölle, niin kuin ehkä nyttenkin huomaatte. Mutta siis niin kuin luentojahan videoidaan paljon ja sitten ihmiset voidaan kuvata puhuvaa päätä ihmistä, joka on kameran vieressä. Ja hänen pitää siinä esiintyä ja ihminen katsoo ihmistä videolla, että se, että mikä meidän mielestä niin kuin, mitä se ihminen välittää, se on kaikkein tärkeintä. Sitten on erilaisia teknisiä asioita, mutta se on se ydin siinä. Ja me päätettiin, että prosessi tehdään toisinpäin. Eli nyt me ei videoida varsinaisesti luentoja, vaan me, eli nyttenkin tätä videoidaan, tätä luentoa, mutta me tehdään se toisinpäin. Eli tämä luodaan olosuhde, joka on kuvaukselle optimaalinen, eikä siltä tavalla, että se on. Ja siitä se oli niin kuin tämä lähtökohta, että koska tämä niin kuin live-tilanne tuo semmoista erilaista elävyyttä, mikä me menetetään silloin, kun ihminen puhuu kameralle niin kuin suoraan. Et silloin meillä on yleisö, johon otetaan kontaktia. Se on, niin kuin, se on tehokas väline, se yleisö. Ja se oli tosi tärkeä tässä. Sitten on tietysti nämä tämmöiset niin kuin studiomaiset olosuhteet, jos niin kuin lokaatio ja valaisu ja sellaiset asiat, mitä ei niin kuin tästä näe, mutta mitkä niin kuin siellä on, mitkä on mahdollista tehdä silloin, kun se tehdään nimenomaan niin kuin videota varten se puhe. Siinä hankitaan yleisö, ei se yleisö tule sinne muuten. Siinä hankitaan sellainen yleisö, joka on itsestään kiinnostunut siitä asiasta. Sitten tietysti niin kuin kaikkein tärkeintä tässä oli se, että niin kuin miten esiintyjät valitaan. Heillä tarvittiin esiintymiskoulutusta. Anu valitsi niin kuin todella niin kuin hyvät asiantuntijat, jotka on niin kuin asian ytimessä. Se oli super, se on sen keskiö siinä asiassa. Sitten on tietysti niin kuin se, että se olosuhde on miellyttävä esiintyjälle, että sen ei tarvitse keskittyä kameraan, vaan se voi keskittyä ihmisiä yleisöön, mikä tekee siitä hänelle. Ei se ole niin kuin helppoa puhua yleisöön edes, mutta kuitenkin se on niin kuin helpompaa kuin puhua kameralle. Ja sitten luotiin tämmöinen niin kuin rajoite, joka on mahdollistava, eli 20 minuuttia, mikä tarkoittaa, että siinä pystyy sanomaan aika isoja asioita siinä 20 minuutissa, aika paljon substanssia, mutta se kuitenkin asettaa sen haasteen tälle puhujalle, että se täytyy tiivistää, sen täytyy pysyä kiinnostavana. Näin. Sitten nyt, on siis noin 5,5 tuntia käsittääkseni tätä niin kuin laadukas luento, videoluentomateriaali, joka ainakin mä oon itse niin kuin, en tiennyt aiheesta mitään, ja sehän on niin kuin mun ja Siljan tehtäväkin tavallaan, että me ollaan niitä ensimmäisiä katsoja, kun me ei olla niitä asiantuntijoita. Me tullaan siihen, me nähdään, että mitä Anu tarvitsee, ja sitten ruvetaan tutustumaan ja sitten me pystytään olemaan katsoja-asemassa sitä kautta ihan hyvin. Ja nyt on 5,5 tuntia mun mielestä tosi laadukasta, kiinnostavaa oppimateriaalia, erityisesti kiinnostavaa niille ihmisille, jotka työskentelee pakolaistaustasta ja pakolaisten kanssa. Sitten siitä jäi niinku yksi juttu puuttumaan, että tarvittiin myös niinku, että me puhutaan koko ajan pakolaisten niinku tämmöisenä niinku tavallaan niinku kuitenkin kohteena, niin mun mielestä mikä on niinku kaikkein tärkeintä on kuitenkin, niinku, että he tulee itse kuulluksi.
Ja sen takia me koettiin, että dokumenttielokuva on niin kuin todella tärkeä osa sitä, jos annetaan niin kuin tilaisuus sille, että voidaan niin kuin katsoa, että mitä sieltä tulee. Ja mun mielestä niin kuin Erfan tuossa puhui alussa, niin hän oli mun mielestä tosi hienosti asian ytimessä. Ja niin kuin tämmöinen havainto me tehtiin, että sitten me lähdettiin tutustumaan niin kuin tähän aiheeseen niin kuin sen kautta. Ja myös sitten sen dokumenttielokuvan niin kuin tehtävä on se, että kun se on tavallaan ensimmäisenä katsottava video, niin silloin ihminen, joka, jolle tämä aihe ei ole tuttu, niin me toivotaan, että tämän kautta pystyisi näkemään sen, niin kuin saisi sen näkökulman, saisi sen niin kuin empatian siihen, niin kuin mukaan siihen, kun lähtee katsomaan sit näitä videoita. Ja kohta nähdään se dokumentti. Mutta, niin, Silja kertoo seuraavaksi vähän tästä dokumentin tekoprosessista. Kiitos. Jes, eli mä kerron muutaman sanan, mitä me tehtiin dokkari. Eli 7. päivä lokakuuta me saatiin iloksemme kuulla, että päästään tekemään dokkareja ja ajateltiin, että okei, että tosi just semmoinen teema, mitä me halutaan. Ja nyt lähdetään tutustumaan aiheeseen ja mä soitin mun vanhalle kaverille Ferdinand Karofille, joka esiintyi tässä ja hän oli juuri Tšetšeniassa hankematkalla. Ja käytiin tosi kiinnostava keskustelu. Ja se, mitä siitä keskustelusta jäi mieleen, että pakolaisuus on olosuhde ja se, että joutuu lähteä kotimaasta ja että pakolaiset on keskenään hyvin, hyvin erilaisia. Ja sitten me ajateltiin Otson kanssa, että okei, että meidän täytyy nyt sitten tutustua tosi moniin pakolaisiin, että me voidaan ymmärtää ja tuoda esiin pakolaisten kokemuksia. Ja lähdettiin sitten kontaktoimaan asiantuntijoita ja ihmisiä ja tosi ollut tosi mukavia ihmisiä, mutta se mitä ihmiset meille vähän varoitteli ja sanoi, että voi olla vaikeaa saada pakolaistaustaista ihmistä kertomaan tarinaansa niin, että siitä tehdään ihan julkinen dokumenttielokuva. Ja mä oltiin sinne, että okei, että katsellaan. Ja lähdettiin sitten tutustumaan aika nopeasti kamerankin kanssa erilaisiin ihmisiin. Asiakkaan edustaja Anu Kastaneda kertoi, että Suomen pakolaisavussa työskentelee Mariam Fatollahi, joka on täällä myös paikalla. Ja me häntä tavattiin monta kertaa ja saatiin olla hänen mukanaan Stoassa, kun hän tapasi turvapaikanhakijoita. Ja hänen tapansa kuunnella ja auttaa teki meihin molempiin vaikutuksen. Sitten toinen ensimmäinen, ketä tavattiin, oli Mina, joka on myös tässä. Mina Zahrakarimi, joka on myös tässä. Minä teki vaikutuksen monella asialla. Minä olen ollut täällä vuodesta 1996, mutta minä sanoin, että hän oli Iranissa. Siellä oli tuonut iloa vuori. Täällä se on metsä. Vuori on metsä. Näin se on. Ja pystyttiin ymmärtämään. Mutta ympärillä alkoi kasvaa aika paljon. Tavattiin kiinnostavia ihmisiä. Ja yksi kaikista hauskimpia puolia tässä dokumentin tekemisessä on ollut se, että me ollaan saatu syödä Otson kanssa ihan valtavan hyvin. Kiitos siitä kaikille. Mahdi on tehnyt meille bolania. Sitten me ollaan eritrealaista teetä juotu ja kahvia kuultu siitä. Sitten myös afganistanilaista ruokaa, missä oli erityisen hyvää riisiä. Todella hyvää. Ja sitten sambussaja ja anjeroa. Ai, todella, todella hyvä. Me päästiin aika mukavasti ihmisten koteihin. Se oli ihanaa. Ja työpaikalle ja työmatkalle. Ja sinne tänne tässä pitkin syksyä ja joulun välipäiviä ja näin. Ja vuorovaikutus näiden ihmisten kanssa, jotka on ollut mukana, niin on ollut tosi luontevaa. Ja hyvää. Ja tämä on ollut myös henkilökohtaisesti tosi tärkeä ja koskettava prosessi. Me ollaan sitä paljon puhuttu ja just sisimmältään me varmaan ollaan tässä on kolahtanut aika samanlaisia. Että ihminen haluaa tehdä töitä, rakastaa, olla osa yhteisöä. Ja tämä koulutuspaketti, mikä me ollaan tässä rakennettu yhdessä, niin me toivotaan, että siitä on hyötyä pakolaisille, että pakolaiset tulee paremmin kohdatuksi, ettei tarvitsisi olla niin yksin. Erfan kertoi yksinäisyydestä, joka ainakin mua riipasi aika paljon.
Ja me uskotaan, että koko suomalainen yhteiskunta kyllä hyötyy siitä. Ja sitten mä vielä mainostan, että tämä meidän dokkarin ensi iltaan tasan tunnin päästä täällä. Ja mä oon aika ylpeä ja iloinen siitä ja toivon, että mahdollisimman moni jäisi katsomaan sitä. Kiitos. Kiitos Otsolle ja Siljalle. Kun jaoitte tämän matkan, mikä tähän prosessiin liittyy Anun kanssa ja kaikkien muiden näiden tärkeiden ihmisten kanssa. Nyt kohta siirrymme taaksenne avautuvaan tilaan nauttimaan koktailit tai kohottamaan maljan ja keskustelemaan, verkostoitumaan ja kysymään niitä kysymyksiä henkilökohtaisesti puheidenpitäjiltä ja esiintyjiltä. Niille ei ole nyt tässä aikaa, vaan me siirrymme itse asiaan nostamaan maljan ja nauttimaan musiikista ja verkostoitumaan ja tapaamaan ihmisiä. Olkaa hyvät. Kiitos.